No Interactive Black and White, niin se on aika uusi teos. Ja siinä mä oon tietoisesti käyttänyt tämmöistä niinku retroteknologiaa, eli GIF-animaatioita. Ja yhdistänyt niitä semmoiseen vuorovaikutteisuuteen. Eli klikkailemalla saa muokattua sitä lopputulosta. Tämä perustuu vanhaan teknologiaan tai nettimielessä vanhaan. Eli tässä on GIF-animaatioita ja tosi yksinkertainen rakenne. Ja inspiraation tähän visuaaliseen ilmeeseen mä oon saanut 20-luvun saksalaisista animaatioklassikoista, jotka mun mielestä on edelleenkin niin kuin ihan parasta tavaraa, mitä netistä löytyy.